Kattokaa nyt saatana YouTube, tai siis kaikki mun Facebook-kaverit. Nyt on kyllä saatana. Nyt ollaan niinku ylhäällä. Tässä on uusi kaupunki ja mistä se taivas niinku laulaa. Idästä nousee, eli varmaan aurinko. Siellä on Lukin vesitorni. Ja tässä on niinku kokonaan uuden kaupungin kaupunki. Tuolla on niin ydinkeskusta tossa juuressa, mut on tää kyllä niinku, on tää hulppeeta. Ja meri on ympärillä. En mä tiedä, mitä niinku ihminen vois muuta vaatii, mutta toi aurinko on nousu ja sitten tää linnut laulaa, niin kyllä on ihmisellä hyvä olla. Jos joku väittää, joku valehtelee, että on niinku paska juttu, niin sit voi haistaa vittu. Ei tarvitse olla mun kaveri sitten, että näin lyhyesti. Ja sitä mä jäin tuo palotorni tossa vieressä, mutta joo. Se on toinen juttu, että miksi mä kiipesin näin korkealle, mutta mä oon hullu. Mutta kattokaa tota aurinkoa. Muutenkin tästä ihana kesä tää vihreys ja kaikki. Voikaa hyvin ja ei älkää aina soittakaa mulle, että hei Marko, onko sulla aina 20, onko sulla 30, 10 ja muita teki sitä, taikka Miika teki sitä. Mä en jaksa kuunnella niitä vajoja. Nauttikaa joskus asioista niin kuin minäkin teen. Niin. Ja tuo aurinko. Katsokaa siihen. Ja pistetään oma seinälle ja heippa, moi!